Nimenomaan ilmastopolitiikka voi luoda työpaikkoja. Pitää pitää mielessä, että samanaikaisesti kun mennään vauhdilla tähän hiilineutraaliin tulevaisuuteen, kootaan muutoksia ja haetaan niitä keinoja, niin meidän pitää muistaa myöskin sitten juuri tämä demokratia, ihmisoikeudet, sosiaalinen oikeudenmukaisuus. Tässä ei olla menossa johonkin pelottavaan tulevaisuuden kauhukuvaan, missä kaikkien pitää puolipakosta muuttaa vaikka ammatissa ihan toiseksi kuin mitä nyt tehdään, vaan että se tehdään organisoidusti ja erityisesti pidetään huolta sitä sosiaalisesta ja taloudellisesta hyvinvoinnista. Puolueilla ja hyvin erilaisilla ihmisryhmillä voi olla merkittävä rooli ja siinä työssä varmaan aika keskeistä on se, että päästäisiin keskustelemaan niistä tärkeimmistä arvoista, joita eri ihmisryhmillä ja puolueilla on. Koska paljon on sitten tämmöisiä ilmastotavoitteita ja hiilineutraalisuustavoitteita tukevia arvoja, jos niihin päästään jotenkin yhdessä käsiksi. Se muutos, mikä on jo tulossa, se on itsestään selvää, niin siinä huomioidaan ne ihmiset ja ne alueet Suomessa, joilla jo nyt menee huonosti. Vaikka me ollaan näin länsimaiset tai tosi monella mittarilla hyvinvoiva maa, ja meillä on sen takia montaa muuta maata paremmat perusedellytykset ratkaista tämä asia. Meillä on silti ihmisiä, joilla ei mene hyvin. Ja jotta heillekin tästä muutoksesta saadaan tehtyä oikeudenmukainen, niin sellaista toivoa haluttaisiin pitää yllä. Ilman muuta pitää joitakin asioita tehdä saman tien. On vaikka turvekysymys, niin niitä pitää vaan hoitaa saman tien pois, sellaiset, jotka on itsestään selviä. Ja sitten luoda vaan oikeudenmukaiset järjestelmät. Turpeesta pitää päästä irti vuoteen 2025 mennessä. Sukupolvien ajan teidän vanhemmat, minun ikäpolveni, minun edellisen, minun vanhempieni sukupolvi vuosisadan 1900-luvun alussa, ne on oppinut rakentamaan sekä koulutusjärjestelmän, terveyshuollon, eläke, sosiaaliturva, kaikki niin, että niissä suurin osa on aina, me on tehty ne seuraavalle sukupolvelle, ei itsellemme. Niin me on opittu siihen, että pitää tehdä, katsoa tulevaisuutta. Että siinä mielessä tämä ei ole meille mikään uusi asia.